No niin, morjesta. Tultiin tänne työkavereiden kanssa tänne mökille tai eilen aamusta ja tehtiin aika pitkä tämmönen niinkö hackathoni tyyppinen. Meitä oli 5-6 kappaletta, välillä 7kin, niin koodailtiin tuolla mökissä. Oli ihan hauska ja tuntui ottaa tosi hyvä fiilis. Meitä vähän huvitti se, että tässä on niinkö Suomen Automata edustettuna budjetit parempi, ettei edes kerro, millä budjetilla näitä tehdään. Ja sitten meidän kilpailija Claude Code, niin oliko se nyt 100 miljardin rahoitus tai mitä sillä nyt olikaan. Niin tämä on vähän tämmöinen niin epäreilu peli, mutta silti fiilisteltiin tuolla, kun oltiin tuolla saunassa niin illalla, että kyllähän tämä niin aika hyvältä näyttää. Että ollaan tämmöinen deep tech-firma ja deep tech-firman mukaiset puitteet. Mutta tosiaan tämän päivän aihe, niin meillä olisi tarkoitus sellainen, kun käytetään tämä hyväisyys, kun täällä on metsää. Tosin tämä on niin pioneerimetsää täällä lähistöllä, mutta pyydettiin, tai meidän podcastin katselijat on pyytänyt, että saataisiin oikeita todellisia esimerkkejä, että miten tätä biomimetiikkaa, eli luonnosta kysymällä, kysytään vinkkejä meidän käytännön ongelmiin. Ja ne voi olla työelämään liittyviin, oman yritykseen liittyviin, omaan elämään liittyviä ongelmia. Ja meillä on nyt täällä nämä meidän työkaverit tuolla sisällä. Ja ajatus olisi se, että me heiltä kysytään, että mitä ongelmia teillä on. Sitten mä otan paperia ja kynää, ne nyt ei ole tässä kädessä. Mä kirjaan ne ylös. Ja sitten mä lähden tuonne metsään. Mä oon tsekannut sieltä yhden paikan, mutta mä oon ensimmäistä kertaa siellä käynyt, että se ei ole sillä niin etukäteen muuta kuin vaan kattunut, että löydetään riittävän vanhaa metsää. Ja kysytään, mitä metsä vastaa niihin ongelmiin. Eli löydetään jokaisen ongelmaan 1, 2 tai 3 jotain ratkaisua. Ja sitten videon lopuksi pyydetään takaisin mun kaverit ja kysytään, että tässä on vastaukset, että mitä te olette mieltä, aiotteko ottaa teidän elämää käyttöön. Ja sitten, jos mahdollista, niin muutaman viikon päästä, normaalisti ne vaikutuksethan on pitkällä aikakantamalla, mutta muutaman viikon päästä voidaan sitten kysellä, että onko nämä neuvot niin kuin toiminut. Ja sitten periaatteessa lupaushan on se, että myös sinä, jos sulla on joku tietty ongelma, niin sä voisit teoriassa kirjata sen ongelman ylös, lähteä metsältä kysyä, että miten se on selvinnyt, kun sillä on tämän tyyppinen ongelma, että miten se selviää siitä, miten se ratkaisee sen ongelman, niin sä voit ottaa tämän mallin niin kuin käyttöön. Mitä enemmän tiedät luonnosta ja ekologiasta, sitä helpompi sun on tavallaan löytää sieltä vastauksia, mutta myös pienillä taidolla voi päästä hyvinkin alkuun. Ja sitten totta kai, jos haluat mulle joskus soitella, niin mä kyllä ihan pro bono ilmaiseksikin voi vähän jeesis siinä, että jos on joku ongelma, niin voidaan käydä tsekkaamassa, mitä vastauksia löytyy. Että ei siinä, aletaan hommiin ja mä käyn hakemassa jonkun haastateltavan täältä mökistä. Mä selitin jo tuossa yleisölle, että mikä on homman nimi. Mä pyysin sulta aamulla, että miettii ainakin yhden ongelman, mutta sä oot kerinnyt ainakin yhden ongelman miettiä. Mulla on mun ongelma tiedossa nyt. No, annas kuulua. Mun ongelma on semmonen, että mulla tulee esimerkiksi nyt koulussakin, niin mulla on pääainevalinta tulossa ja mulla on 2 semmoista ainetta, rahoitus- ja taloustiede, joita mä pidän niinku suhteellisen tasavertaisina. Ja sit mun pitäisi miettiä, että kumman mä näistä oikeasti valihin. Ja kun mä en itse pääse sinne niinku pidemmän aikavälin päähän katsomaan, mitä musta on tullut. Jos mä valihin A-vaihtoehdon tai jos mä valihin B. Niin miten mä teen tämän niinku paremman valinnan tässä tilanteessa? Mistä mä tiedän, kumpi on parempi? Elikkä miten tiedän, että onko A vai B-valinta parempi, että sä voisit valita sen paremman? Kyllä. All right. Sulla ei ollut muita ongelmia? Mulla ei ole tähän nyt muita. Jep. Ja onko tämä ollut sulla aiemminkin elämässä? Onko tämä ensimmäinen kerta, kun tulee elämässä vastaan vai onko ollut aiemminkin tällä tyyppisiä ongelmia? On siis. Mun mielestä tämä on tosi tyypillinen ongelma. On tää sitten kai se kaupassa ja sä mietit, että haluatko tämän vai tämän tuotteen. Et mun mielestä tämä on sellainen, että tämä voi implemoida niinku ihan tosi monen erilaisen ongelmaan, ei vaan niinku tämmöisen. Mutta se on nimenomaan sillä, että sulla ei ole mitään C-vaihtoehtoa. Haluatko sä tähän sellainen, että tässä onkin C-vaihtoehto, niin haluatko sä, että se tulee mukaan näihin kuvioihin, vai haluatko sä ehdottomasti sen, että nimenomaan kumpi on parempi A vai B? Että jos luonnossa tulee esimerkiksi se, että mieti aina C, niin onko tämmöinen ratkaisu, että mitä sä toivot, mikä olisi tavallaan tosi hyvä ratkaisu, että riittääkö se vaan, että tämä on se filosofia aina A ja B, vai onko siinä myös se, että nyt tämmöisessä tilanteessa mietit vaikka C:tä,
nyt voiko se tehdä silleen, että jos siinä on ne 3 ja sä keksit niille sen logiikan, niin pystynkö mä käyttämään sitä myös 2 vai käyttääkö ne eri logiikoita sitten? No lähinnä se on se, että mä voin, miten sä vaan haluat sen kysymyksen asetella, niin voidaan tehdä sillä, että sä voit käyttää sitä samaa logiikkaa n-vaihtoehtoa. Ja sitten, että jos sulla on vaikka 2 vaihtoehtoa, niin sitten tehdään 2 ja sitten siinä voi olla joku systeemi, että mitä jos tulee ekstra vaihtoehto. Tai milloin kannattaa miettiä sitä ekstra vaihtoehtoa, koska mulla tulee heti itsellä mieleen, että välttämättä ihminen, sekä A ja B voi olla niin lähtökohtaisesti ihan päin mäntyä. Todennäköisesti luonnolla on aina se C, mutta jos sulla on vaan tiedossa nämä A ja B, niin katsotaan mitä siitä tulee. Niin se vaikeus on tavallaan tässä luonnonviisaudessa se, että mä en tiedä, mitä se luonto vastaa. Ja joten mä en osaa vielä sanoa, niin mä sen takia vaan kysyn, että mä osaan pikkusen, että oot sä kauhean pettynyt, jos sieltä tuleekin semmoinen vähän niin kuin boksin ulkopuolinen vastaus. En todellakaan, mun mielestä se on ihan avoin niin kuin uusi näkökulma. Joo. Ehdottomasti, jos se on mahdollista N-vaihtoehtoa, niin mennään N-vaihtoehtoon. Joo, ei välttämättä tuu, mutta Katsotaan. No niin, kova juttu. Kiitos. Tästä lähtee. Katsotaan tunnin päästä tilanne. Katsotaan uudestaan. Alright. Niin elikkä mä nyt en alusta sulle ihan perinpohjaisesti, mistä käytiin jo Aaron kanssa. Mutta lyhyesti, niin idea on se, että sä kerrot sun ongelma, mä lähden metsään, yritän saada vastaus, ja sitten sieltä tulee joku vastaus, ja sitten katsotaan tunnin päästä, että mitä mieltä sä oot siitä vastauksesta. Joo. No oot sä kerinyt miettiä mitään ongelmaa? Liiketoiminnassa ja muutenkin elämässä on monesti tällaisia, että joutuu tekemään ikään kuin bettejä, että jotain, mistä saa tietää vastauksen vaikka puolen vuoden päästä, että onko tämä nyt fiksu valinta. Ja siihen liittyy paljon epävarmuutta. Että miten tällaista epävarmuutta voi sietää liiketoiminnallisissa valinnoissa ja miten ehkä myös toinen kysymys siihen liittyy, että mistä tietää, että kannattaako sitä sietää. Ja että milloin kannattaa ikään kuin vaan tehdä jotain, missä se epävarmuus ei ole niin voimakasta. Joo, tämä on aika lähellä sitä Aaron kysymystä. Siinä oli vähän se, että kannattaako sen pettää A vai B. Joo. Eli sillä oli tämmöinen kysymys, miten tiedän, että onko A vai B parempi ratkaisu. Niin sun kysymys ei kuitenkaan tämä vai onko? Onko se sama, täsmälleen sama kysymys? Ei, että se ei ole, että miten tietää A vai B, tai se ehkä tavallaan on, jos niissä on, toisessa on isompi epävarmuus ja toisessa pieni epävarmuus. No, mutta ehkä enemmänkin se, että miten voi henkisesti kestää sitä, että joutuu tekemään jotain tosi epävarmaa. Miten voi henkisesti kestää sitä, että joutuu tekemään jotain tosi epävarmaa? Joo. Eli sä tavallaan toivot, että sä saisit jostain vähän voimia tai luottamusta tai sellainen, niin, ehkä semmoinen selkeä visio, että nyt mä tein tämän ja nyt pysytään tässä. Niin, ehkä se luottamus ja että kun joutuu että näitä pettejä on monesta aika vaikea perustella, että joutuu tekemään, että me tehdään nyt tätä ja me tiedetään vasta puolen vuoden päästä, että onko tämä hyvä päätös. Ja siihen mennessä sitä voi olla vaikea perustella, että miksi tähän edes uskoa. Kyllä, mutta siis mä vielä yritän saada sen ytimen. Eli sun ongelma on se, että sä haluaisit ikään kuin paremman fiiliksen vai haluatko sä ratkaisuja sun petteihin? Kumpi on tärkeä? No voinko mä konkreettisesti sanoa vaikka Automatan kautta? Joo. Automatalla me haetaan patentteja ja sehän on ollut aika semmoinen pitkäaikainen betti, että siihen on tavallaan pitänyt uskoa, että ne patentit on järkeviä ja että me päästään tavallaan tiettyyn pisteeseen, koska se vaatii paljon aikaa. Niin, ja rahaa. Että miten tavallaan voi esimerkiksi siinä myös kestää sitä epävarmuutta, että onko tämä patentit hyvä valinta vai ei, ennen kuin se osoittautuu. Niin. Eli miten kestää epävarmuutta, eli tavallaan se, että milloin kannattaa sitten luovuttaa. Niin, ja että miten se ei tavallaan, koska se voi joskus haittaa työtä ja haittaa muita asioita. Niin, se epävarmuus. Niin, se tunne. Niin, kyllä. Ja sitten toisaalta sä ehkä toivot sitä, että milloin on se, mistä tietää, milloin on sopiva hetki hellittää. Kyllä. Eli unohdetaan tämä betti.
Joo, Eli milloin on aika luovuttaa. Et se on hyvin kyllä. siinä mielessä samanlainen myös tuo Kaaro, että Joo, milloin luovutetaan A ja mennään plan C:hin tai plan Joo. B:hin. Okei. Mutta se on erityisesti sen, niin kuin se oma suhtautuminen siihen epävarmuuteen. kyllä. Alright. No, tää on selvä. Ei siinä. Yes. Kiitos. Ei Otetaan. mitään. Nähdään taas sitten tunnin päästä. Joo. Tai reilun tunnin päästä. Okei. Ei siinä. Lähdetäänpä sitten metsään kyselemään. Työn iloa Samulle. Samoin. Jep. No niin, nyt ollaan lähdetty siirtymään metsän puolelle. Tässä on tämmönen avohakkuu ja ollut joskus joitakin kymmeniä vuosia sitten. Ja sitten on tää koivuhan tämmönen pioneerilaji, niin se on tullut tähän kuusimetsä'n paikalle. Tää on nyt ei ole kauhean mielenkiintoista metsää biomimetiikan kannalta, mutta täältä sattui löytymään tämmönen tammi. Kattelin vaan, että otin tästä maasta tämmöisen lehen ja mä katsoin sitä tammenlehti. Sitten kattelin ympäri, että missä on tammi, niin tossahan se on. Ja ennen kuin kysytään tältä tammelta vastauksia, niin täytyy sanoa, että pojat tai mun kaverit heitti niin pahat kysymykset, että mä pikkusen jännittää, että saadaanko me oikeasti vastauksia. Yleensä luonto ei multa koskaan pettänyt, mutta katsotaan tää tilanne. Ja sitten mulla oli vielä Tiitukselta, yhdeltä meistä tuli kans kysymys liittyen prokrastinaatioon. Ja hän oli semmoinen ongelma, että kaikki ehkä tärkeitä töitä, niin aina sitten viivyttelee ja ei mielestä saada niitä oikein tehtyä. Ja sitten seuraa ongelmia, niin otetaan se kolmaskin kysymys, eli prokrastinaatioon liittyen. Ja nämä kaksi ekaa kysymystä on hyvin samanlaisia, niin mua eniten niin jännittää se, koska ne on niin tyypiltään sellaisia, että liittyy vahvasti just tuohon niin suunnitelmien tekoon ja tulevaisuuden ennustamiseen, mikä on vaikeaa. Ja nyt sitten pitäisi tältä tammelta kysyä. Aloitetaan vaikka siitä Aaron kysymyksestä, joka kuuluu näin, että miten tiedän, että onko A vai B parempi ratkaisu. Ja otetaan tämä tammi ensiksi sen takia, koska tämä on hyvin erikoisessa paikassa. Onneksi ne ei ole kaatanut tätä. Tässä on niin selkeästi hakkuumiehet ollut fiksuja, jotka on jättänyt tämä henkiin. Miksi tämä on mielenkiintoisessa paikassa? No jos tästä pikkusen kuvaat tätä aluetta, niin sä huomaat, että no okei, tässä on haapaa ja haapa periaatteessa tarvii tässä kohdin on haapaa tämä niin syvänne. Se tarvii paljon vettä, mutta jos mennään esimerkiksi tuohon viereen, niin tuossa näkee, että tuossa on kataja ja sekin on kuollut tämä kataja. Todennäköisesti se kataja on kuollut kuivuuteen. Eli tämä on äärimmäisen kuivaa aluetta, koska tässä on kallio ja missä ei ole vettä, niin se kataja joutuu periaatteessa ulottaa juuri tänne niin alemmas. Ja vaan tämä ikään kuin tässä on tämmöinen vähän niin kuin jokimainen väylä, niin vaan tämä väylä on tavallaan rehevää maata ja kaikki muu täällä on kuivaa maata. Niin tuolla on minkään tämmöisen, puitten on tosi vaikea selvitä hengissä tuommoisessa paikassa. Ja nyt meillä on tässä tämmöinen tammi, joka on keskellä tuommoisia kalliot, jos katsot, niin siinä on kiviä ja kallio, ja se voi vielä tosi hyvin. Eli mistä me tiedetään, että se voi hyvin, siinä on paljon oksia. Ja tuolta on silmut tulossa, ja se on selkeästi hyvinvoiva tammi. Ja jos katsot vielä tuosta, niin näytät, että se on oikeasti niin kuin ihan kallion piirittämä joka paikasta. Ja nyt sitten lähdetään miettimään, minkälaisia A, B-vaihtoehtoja tällä tammella on. Eli mietitään ekaksi, mistä tämä tammi on tullut tähän, että ymmärretään sitä perustaa. Niin tammihan on tullut tähän sillä, että täällä on todennäköisesti ollut närhi. Jossain täällä esimerkiksi tuolla pihalla, mistä me tultiin, tuonne mökiin on joku 100 metriä matkaa, mistä tultiin. Niin todennäköisesti siellä on semmoinen iso tammi, niin sieltä on närhi kuljehtanut tammen terhon. Ja se on piilottanut sen tuohon kallion koloon. Ja se närhi ei ole pystynyt ottaa sitä, joko se närhi on kuollut talvella, taikka sitten se on vaihtoehtoisesti unohtanut sen tammenterhon tonne, tai se ei ole tarvinnut sitä tammenterhoa enää tuolla kallion välissä, ja sitten se on lähtenyt kasvaa. Tämä on oma tarinansa, miksi tammi käyttää tämmöistä taktiikkaa. Sillähän on se käyttää tämmöistä taktiikkaa, että se antaa niin valtavan hyviä lahjoja, että oravat ja närhet alkaa ja
muut eläimet alkaa säästää niitä, ne vie tämmöisille piilopaikkoihin niitä, ja sitten ne unohtelee niitä sinne, ja sitten niistä tulee uusia tammeja. Ja tammenterhossa on vielä semmoinen tärkeä juttu, että sen siemenenhän on valtavan kokoinen, niin se on vähän niin kuin yrityksissä niin mieletön alkupääoma, ja se sillä alkupääomalla sitten pystyy tekemään juttuja. Ja tässä tapauksessa mä ajattelen, että se iso alkupääoma on varmasti auttanut siinä, että se on saanut heti, sillä se pystyy tekemään 40 senttiä juurta pelkästään sillä omalla massallaan. Eli kun se on ollut tuossa kuivassa paikassa, niin se on saanut tosi syvälle tänne juuret, missä voi olla pieniä määriä vettä. Ja muutenkin tammihan on niin kuin laatupuu. Se panostaa sekä pystypuoleen, eli tämähän on tavallaan vain pieni osa tätä puuta, mitä sä tässä näet. Eli tämä on vaan se vähän niin kuin kukka. Ja se todellinen elämä tapahtuu tuolla juuristoissa, ja se ikään kuin merkityksellinen. Niin se on pystynyt, koska se panostaa kauhana tähän pystypuoleen, niin samalla tavalla se panostaa valtavasti niin kuin sopusuhtaisuus. Sitten se panostaa valtavasti juuriin. Niin mä uskon, että se on vetänyt tuonne juuret parhaimmillaan tuonne niin kuin tosi syvälle, vähän niin kuin tänne kallion reunoille, niin sitten tuolta kalliolta valuu siihen päälle vettä, ja se isolta alueelta sitten pystyy niin kuin kaivamaan vettä. Alright. Tämä on niin kuin tämän tammen niin kuin perustiedot. Ja nyt meidän pitäisi miettiä, että minkälaisia vaihtoehtoja sillä on. No, mulla tulee heti ensimmäisenä mieleen, että sillä on vaihtoehto, että kasvanko vai enkö kasva. No, totta kai se kasvaa, eli on päivän selvät vaihtoehdot, että se on nyt joutunut tuohon, niin se ei voi valita, että otetaan tuolta alhaalta joku parempi paikka, missä on enemmän vettä. On vaihtoehtoja, missä sun on itsestään selvää, että se B ei ole edes kunnolla niin kuin pelattavissa ole vaihtoehto. Ei, se joutuu tekemään, niin okei, se me opitaan ainakin aluksi, että tunnista, onko sulla oikeasti vaihtoehtoja. Eli jos ei sulla ole, niin valitse silloin se A-vaihtoehto, mikä on niin kuin suoraviiva siellä ja ala kasvamaan. Okei, sitten se lähtee kasvamaan. Sitten sillä on vaihtoehto, että kasvatanko juurta ensiksi, vai kasvatanko vartta? Eikö? A-vaihtoehto, että menkö alaspäin vai menkö ylöspäin? Ja ennen kuin tammi menee ylöspäin, niin tosiaan se sen 40 senttimetriä kasvattaa juurta. Eli jos juuri on vaikka vaihtoehto A ja vaihtoehto B kasvata ylöspäin, niin se tekee aina 40 senttiä juurta. Ja sillä on tämä viisaus, koska se on kehittynyt satojen miljoonia vuosia aikana. Niin se pystyy sitten, sen viisaudelle se tietää, että jos ei se saa vettä, niin se kuolee saman tien. Eli voidaan niin kuin ajatella näin, että mieti, mikä on sun seuraava siirto. Jos se olisi valittanut vaihtoehton B, eli se olisi kasvattanut ylöspäin eikä juurta, niin se olisi saman tien kuollut vedenhukkaan, eikä se olisi voinut enää rakentaa itseään lisää, koska sillä ei olisi ollut silloin niitä juuria, jotka vesi on sen tärkein rakennusaine. No niin, eli tavallaan me voidaan niin kuin ajatella sellainen, että nyt jos sulla on tämmöinen vaihtoehto A ja B, niin sun pitää periaatteessa pystyä yrittämään miettiä, että seuraavan N-ajan, N-kuukauden, N-viikon, N-vuoden aikana, onko jompikumpi näistä vaihtoehtoista, jotka ajaa mut kuolemaan, eikö? Eli tässä tapauksessa se vaihtoehto B olisi ajanut tämän tammen kuolemaan. Ja nyt me voidaan miettiä Aaron case, että Aaron caseissähän se oli se, että taloustiede, rahoitus vai taloustiede. Niin me voitaisiin tavallaan miettiä sitä, että mitä tarkoittaisi Aaron tapauksessa NS se kuolema. Eihän se varmasti kuole kummassakaan näissä vaihtoehtoissa, mutta kumpi näistä on niin jo lyhyellä tähtäimellä ajaa sen umpikujaa. Tässä tapauksessahan, jos esimerkiksi se tykkää jommasta kummasta selkeästi vähemmän, niin se voi konahtaa siihen opiskeluun sitten, jos se valitsee väärin, eikö? Tai sitten se voi käydä sillä tavalla, että jommassa kummassa ei ole tulevaisuudessa töitä, eikö? Sitten se opiskelee jonkun ammatin ja jommassa kummassa ei ole tulevaisuudessa töitä. Ja
nyt me ollaan mietitty, soriko tämä on niin, näin monimutkaista, mutta tämä kysymys oli niin sairaan vaikea, niin tämä vaatii aika systemaattista lähestymistapaa. Nyt me ollaan käytetty muutamia esimerkkejä. Sitten seuraavaksi käydään vielä yksi esimerkki läpi. Jos te katsotte noita oksia, tämä on vanha tammi. Tämä on oikeasti aika vanha. Mä väittäisin, että tämä on, mä en osaa hyvin arvioida, mutta varmaan niin kuin 70-vuotias tammi hyvinkin. Koska se ei ole vaan päässyt kasvaamaan, koska sillä on ollut nimenomaan niin vähän vettä. Niin se on tehnyt valtavan määrän oksia. Niin sehän joutuu aina miettimään, että teenkö oksan tohon suuntaan vai tohon suuntaan. Nyt ei ole enää vaan A ja B, nyt täällä on niin N-vaihtoehto. Menkö etelään, pohjoiseen, itään, länteen. Ja jos me katsotaan, niin täällä on oksia vähän niin kuin joka suunnassa. Niin tässä kohdassa se tekee niin, että se tuolla, jos menet ihan tonne ylös, kuvaat, niin huomaatte, että se tekee oksia joka suuntaan. Ja pikkuhiljaa se tappaa ne oksat, mihin ei keräänny valoa. Eli tavallaan jos se investointi näihin molempiin on pieni, eli esimerkiksi Aaron tapauksessa, jos se pystyy ottaa pääaineeksi jomman kumman ja opiskella molempia kursseja vähäsen, ja se investointi on pieni, ja sitten se voi vaihtaa sen pääaineen jossain vaiheessa, niin sen kannattaa ottaa molemmista kursseja, eikö? Eli ottaa molempia, vähän katsoa, miten se homma menee, ja sitten sen kannattaa pikkusen samaan aikaan tutkia, että kummassa on paremmat työmahdollisuudet tai kumpi tuntuu miellyttämältä ja näin, eli alkaa yhdistämään tätä ikään kuin kummassa on enemmän elinvoimaa juttua. Eli tavallaan jos on pieni investointi, niin sitten jos pieni investointi, niin tee molempia. Mä kirjoin sen ylös. Alright. Nyt meillä on jo käytetty muutamia tällaisia tähän nimenomaiseen kysymykseen vaihtoehtoja, mutta nyt meidän pitäisi muodostaa tämmöinen, mitä jos Aarolla tulee tämä sama kysymys monta kertaa. Ja meidän pitäisi yrittää muodostaa tästä tämmöinen vähän niin kuin yleinen kaava. Ja se yleinen kaava on ehkä sellainen, tai mä itse asiassa muistankin, mä oon joskus aiemmin tämän tehnyt, taas jos me mennään tähän tammeen, niin sillä on joku strategia. Tässä tapauksessa se on tammen strategia, ja se pelaa aina sen omaa strategiaa. Ja jos ei sulla strategiaa, eli tavallaan tammen strategia on laatu. Se tekee kaikki, sillä on iso siemen, sillä on hyvät juuret, sillä on tosi vahvat oksat, se ei kaadu helposti, se elää ihan sairaan pitkään, sitä ei loiset pysty syömään, se pelaa niin kuin sitä laatua. Ja sillä on näytteitä, sillä on niin kuin vahvat todisteet, että se toimii, koska sen esi-isätkin on selvinnyt hengissä. Niin jos ei sulla strategiaa, niin sun pitää etsiä sitä strategiaa niin kauan, että sulla on riittävän hyvä. Mikä on sun, aiotko sä perustaa yrityksen, onko sulla joku henkilökohtainen urasuunnitelma, että sä oot työntekijänä. Mietit niin kauan sitä strategiaa, että se on niin vahva, että sä voit luottaa. Jos et sä voi luottaa sitä, niin jatka strategian etsimistä. Siihenkin saa apuja. Sitten kun sä oot löytänyt sen strategian, niin pelaa sitä omaa strategiaa. Eli tavallaan eihän tämä tammi tehnyt mitään muuta, aina siltä A ja B-vaihtoehto, niin se mietti, että mikä on sen oman strategian mukaista. Periaatteessa voidaan ajatella, että tämän tammen isä tai äiti, tarkemmin ottaen, niin, tai isä ja äiti molemmat, niin nehän ovat antaneet sen alkupääoman jo tonne. Ne on tehnyt sen puolesta jo ensimmäisen vastauksen, että pelataan isolla alkupääomalla, eli laatua ja varmaa bisnestä. Ja se on tehnyt sen ensimmäisen heidän puolesta. Sitten tammi on jatkunut sillä, sen strategiaan kuuluu, että kunnon juuret, hyvä, kaikki laatu lähtee huippujuurista ja se pelaa sitä omaa strategiaa. Eli sitten kun sulla on jos sulla on tämmöinen rahoitus- ja taloustiede, niin voidaan ajatella näin, että Aaro tarvisi tähän selkeän strategian omalle elämälle. Että nyt sitä päätöstä ei ole kytketty sen elämän strategiaan. Sen pitäisi eka tehdä elämän strategia, ja sitten tämä on tavallaan vaan alipäätös siihen, eikö? Eli esimerkiksi aikooko se asua ulkomailla, miten alkoiksella startup-yrittäjänä tai sun muuta. Eli sen hankaluus tulee, se ei osaa vastata tähän, koska se ei tiedä sen elämän strategiaa. Joten nyt meillä alkaa olla tämä vastaus valmis. Eli vastaus on se, että monesti tämä A-B-ongelma johtuu siitä, että sä et ole kytkenyt sitä kysymystä sun elämän strategiaan,
tai se sun elämän strategia on liian huono. Jos se on liian huono, etsi sitä, kunnes tulee parempi, tai ainakin vähäsen, ja sitten vastaat tähän kysymykseen. Tai jos on hyvä, niin luota siihen sun omaan strategiaan, ja kato kumpi näistä A-B-vaihtoehtoista vastaa paremmin siihen omaan strategiaansa. Nämä peuranjälkiä. Siellä, missä ei ole ihmiset, niin tää on ihan täynnä tämmöisiä pikkumyhkyröitä, peuranjälkiä, ja tässä on varmaan niiden yöpymäpaikkoja ja kaikkea tällaista. Eli kun ihmiset lähtee pois, niin peuroilla alkaa juhlapaikat. Tätäkin voidaan miettiä, että onko näillä peuroilla jotain opetettavaa. Mä en valitettavasti ole, eikö siis tarkoitan kaurista. Muistaakseni metsäkauri, kun mä tullessani näin kakkaa, niin näytti ehkä enemmän kaurilta, mutta mä en ole valitettavasti eläinasiantuntija. Mä tiedän vaan jonkun verran, koska eläimiä on paljon vaikeampi nähdä ja puita taas on paljon helpompi nähdä. Mutta haluan vielä sanoa, että varmistuksesta, että uskotte, että se oli kuivaa. Eli jos katsotte tässä, niin tässä on katajaa. Kataja on tämmöinen niin kuivan alue. Niin se on nyt tuolla alhaalla oli se tammi ja noustiin vaan 50 metriä ja huomataan, että täällä on tosi kuivaa. Eli se analyysi meni oikein. Ja sitten jos katsotaan tänne, niin täällä näkyy nyt, nämä on vanhoja mäntyjä, eli mänty kasvaa kuivassa. Eli täällä on tosiaan tehty se hakkuu, mitä aluksi veikattiinkin. Niin täällä on mäntyjä täällä ja tuolla alhaalla sitten voi olla niitä kuusia. Ja ehkä me voitaisiin ottaa tähän, tässä on nyt mielenkiintoinen yksityiskohta. En tiedä, tunnistatteko tämän kasvin, mitä tässä on tosi paljon. Aivan valtavasti. Tämä on pihlaja. Ja pihlajalla on tosi mielenkiintoinen strategia. Se on sellainen, että linnut syö, se houkuttelee. Voi ajatella, että se on vähän niin kuin bisneksessä. Eli sulla on pihlajan marja, se on joku tuote, joku lintu syö sen. Ja sitten se lintu maksaa siitä, se ei maksa siitä rahalla, mutta se lintu maksaa siitä kuljetuspalveluiden kautta. Eli se lintu esimerkiksi, tämä on voitunut syntyä sillä, että tässä on ollut ennen näitä puita. Ja se on istunut siellä puitten oksalla joku lintu, esimerkiksi tilhi. Itse asiassa tilhi saattaa rikkoa sen siemenen, mutta joku semmoinen lintu, joka oikeasti syö sen kokonaisena. Sitten se lintu kakkaa ja tohon syntyy pihlaja. Eli pihlajalla on tosi hyvä levittäytyminen. Ja levinneisyys on pihlajan tavallaan ykköstrategia, koska pihlajaa ei kasva kauhean korkeaksi, niin se saa kaikilta suomalaisilta turpaa niin korkeustaistelussa, eli se hävii tämän. Eli jos sulla on vaikka koivu, se on lyhyempi kuin koivi, se on lyhyempi kuin kuusi, se on lyhyempi kuin mänty, se on lyhyempi kuin haapa, se on lyhyempi kuin tammi, se on lyhyempi kuin vaahtera. Se jäytyy aina tänne, se joutuu aina valoon. Valotaistelussa jää kakkoseksi, ei joudu valoon, vaan nimenomaan varjoon. Ja sitten se on yrittänyt tehdä tämmöistä strategiaa, että se levii tosi nopeasti semmoisille alueille, missä se pääsee vähän kasvaa valossa. Ja sitten se on tämmöistä hyvin kitukasvumeininkiä, että ollaan kuivalla maalla, otetaan se vesi, mitä lähtee, ja äkkiä tehdään pihlaajamarjoja ja äkkiä levitään vähän uudella. Että tämmöinen kunnon invaasiotaktiikka, voisiko sanoa täällä pihlaajalla. Ja nyt, kun tästä on kaadettu nämä puut, täällä on kuivaa, koivu ei voi täällä oikein kasvaa, ja sitten lisäksi täällä on heinää, niin se tekee sitten kasvusta vaikeamman. Niin tämä pihlaaja, siinä kakassa on sen verran ravinteita, eli se vettaa oikein kunnolla siihen invaasiotaktiikkaan, niin kun se linnun kakassa on ravintoita, niin se pystyy tuohon sammalen päälle paljon helpommin lähteä sit suoraan kasvamaan. Ja mä uskon, että täällä on näin paljon näitä, ei sen takia, että jokainen näistä olisi välttämättä syntynyt siitä, että lintu on kakannut siihen, tai jokainen on siitä syntynyt, kyllä. Tai on voinut ehkä, että on tippunutkin, mutta pääasiassa siinä on niin, että tästä on kaadettu vähän näitä, ja tämä on alkanut versoilemaan, eli juurista, tai juuriversoja, tai ei ehkä välttämättä juuriversoja, mutta tämmöisiä tyviversoja, että yhdestä pihlaajasta tulee moni. Eli sitä invaasiotaktiikkaa pelataan sitten tosi laajasti. Ja nyt voitaisiin katsoa, että voisiko tämä pihlaaja vastata tuohon Tiituksen taikka sitten Aaron ongelmaan, eikö Samulin ongelmaan. Ja Samulilla oli se, että
jos me käytäisiin se Samulin ongelma nyt ekaksi läpi, eli sillä oli se, että sulla on erilaisia bettejä, ja miten voi henkisesti kestää että joutuu tekemään epävarmoja tavallaan ratkaisuja. Että sä oot tehnyt jonkun epävarmuusratkaisun, miten sä voit sietää sitä, ja toisaalta milloin tietää, että milloin lopettaa sietämästä sitä. Tämä oli hyvin lähellä sitä Aaron kysymystä. No, jos me katsotaan nyt vähän niin kuin tuosta näkökulmasta epävarmuutta, niin tavallaan jokainen näistä pihlajista on ensinnäkin epävarma siitä, että kannattaako niiden kasvaa siinä paikassa. Ja jälleen kerran ne ei voi kasvualustaa tehdä, niin niiden kannattaa tavallaan yrittää. Ja ehkä tosta tulee semmoinen, että monet näistä voi kuolla kuivuuteen. Esimerkiksi tossa nähdään, niin itse asiassa onkohan tossa tammikuulle vieressä? Vai onko se haapa? Eikö tää on haapa? Tää on haapa. Ja tää on haapa. Mutta tässä on pihlaja. Ja täällä näkyy vähänkin tämmöisiä hyvin kuivuneita. Mä en tiedä, onko tää myrskyssä vai mihin tää on kuollut nämä pihlajat. Mutta periaatteessa niillä on vaikeaa elämää, kun täällä on niin sairaan kuivaa. Ja myös sitten ravinteistakin ja vedestäkin on kisa, kun nämä heinätkin imee paljon vettä ja kaikki. Niin tää kyllä näyttää siltä, että tässä on käynyt, no en tiedä, onko käynyt mitään, mutta joka tapauksessa näillä kaikilla on kuitenkin riski siihen, katsotaan, jos me löydetään joku pihlaaja, joka on oikeasti tosi isoissa ongelmissa. Otetaan vaikka täällä. Okei, tää ei oo. Täällä on pihlaajaa. Täällä on. Kattokaa, tässä on muuten tammi. Eli tässä nähdään, mä ajattelin, että tää olisi tosi huono paikka kasvaa, mutta jälleen kerran kun tammi pelaa laatupeliä, niin tää kuusihan taistelee juurilla tota tammea vastaan, niin tää tamme pystyy tässä niin kuin selviämään, sieltä se on vaan yrittää puskea. Mutta katsotaan vielä, että löydetään se. No täällä taitaa olla. Tällä alkaa olla jo aika huonot selviytymismahdollisuudet. Jotenkin mulle näyttäisi, että tästä on niinku ihan katkaistu, että onko se ihminen vai voiko kauristaa joku tämmöinen syödä näitä, mutta joka tapauksessa me huomataan, että tää on tästä, onko se kasvanut, että tää on heilunut siinä ja se on kuollut ja tää niinku varjostaa, tässä alkaa olla niinku tosi heikot. Täällä on itse asiassa vielä heikommat selviytymistodennäköisyydet. Eli näette täällä ihan kuusen alla. Et sulla on niinku sekä vesiongelma että varjo-ongelma. Ja sitten nämä heiluu tässä, niin ne tuhoaa noita sun lehtiä ja kaikki uusia juttuja. Niin me voidaan niinku ajatella, että tollakin noin, niin silloin kun sulla ei ole parempaa strategiaa, niin kuin tällä hetkellä ton pihlaajan paras strategia on vaan se niin kuin jatkaa. Eli se on, vaikka me kaikki pystytään, näin ihminen sanoa, että se on lähes varmasti tuhon tuomittu. Että se kuolee johonkin syyhyn, niin se kannattaa silti jatkaa sitä kestää sitä epävarmuutta, koska sillä ei ole parempaa strategiaa. Et sun pitää aina miettiä, että mikä on sun paras strategia. Eihän se ole parempi strategia, että se vaan lakkaa kasvamasta. Sillä on niin kuin 2 vaihtoehtoa, kasvaa tai lakkaa kasvamasta. Ja nyt se kasvaa. No miten se on mahdollista, että se selviäisi hengissä? No siinä on monta eri vaihtoehtoa, että se saattaa silti selvitä. Tähän voi iskeä kuusenkarnakuoriainen. Tämä voi kuolla kuivuuteen, tämä kuusi, kun tämä on tosi kuivalla paikalla, mutta sen juuret ylettyy todennäköisesti taas tänne niin hyvin alas, eli se jotenkin selvii, mutta nämä voi kuolla, kun nämä tästä vähän kasvaa, niin ne alkaa imemään liikaa vettä ja ne vähän niin tappaa itsensä, jolloin sille pihlajalle tulee hyvät mahdollisuudet, tai se voi kasvaa täältä välistä, eli se pihlajalla, kun se on tuommoinen leviä ja se tietää, että se on huonompi pituuskasvutaistelussa, niin se kiemurtelee. Mä oon nähnyt monesti, se kiemurtelee täältä väleistä ja sitten se saattaa tulla vaikka niin tämmöiseen aurinkoiseen paikkaan. Sitten se saa sieltä aurinkoa ja jos se saa ujutettua tänne käytävälle tai tässä missä tämä vesi kulkee, niin sitten se voi saada sieltä vettä. Eli sillä on pienet mahdollisuudet selvitä. Ja miten se sitten sietää sitä epävarmuutta?
totta kai se ei tunne mitään, se ehkä vastaisi, että no en mä tunne mitään, mulla ei ole oikein muita vaihtoehtoja. No hei, mietitään sitten, kun sillä on erilaisia vaihtoehtoja, että sillä on vaihtoehtona se, että se lähtee tavallaan, joo, käydään se, jos tulet kuvaamaan tänne. Niin sillä on monenlaisia vaihtoehtoja. Elikkä periaatteessa se voisi, jos sillä käy hyvä, niin se voisi yrittää kasvaa tästä tänne. Ja se saisi iltapäiväaurinkoa. Mutta tässä on tosiaan se vaara, että kun myrskyssä nämä heiluu, niin ne aina piiskaa ja se saa vähän niin kuin selkäänsä samalla tavalla kuin toi toinen pihlaja. Mutta yksi potentiaalinen vaihtoehto on sillä kasvaa tänne, eikö? Sitten toinen potentiaalinen vaihtoehto on se, että se tekee vähän samalla kuin toi toinen, että se alkaa kasvattaa, että jos se kuivuu toi pääoksa, niin se kasvattaa tänne paljon juuriversoja ja se yrittää niin kuin tuolla selvitä. Koska valo ei ole välttämättä sen suurempi ongelma, sen suurempi ongelma on toi vedensaanti ja niin kuin juuritaistelu ylipäätänsä, että saako ravinteita ja näin. Niin periaatteessa se voi siinä yrittää vahvistua ja sitten jossain vaiheessa vaikka yrittää uudestaan sitten pinkasta tai odottaa parempia aikoja. Eli sillä on paljon erilaisia vaihtoehtoja. Tällä hetkellä se on kasvattamassa tästä silmuja ja näyttää, että se on vaan menossa eteenpäin. Eli tällä hetken strategia on kuitenkin se ykköstaktiikka, että yritetään tästä läpi. Ja sehän ei tiedä vielä, että täällä on se aukko, että täällä on sen tavallaan toivo. Se ei niin kuin näe sitä, mutta sillä on taas jälleen kerran sen perustrategia. Eli mitä se on isiltä ja äiteltä oppinut, niin se strategia on kasvaa ylöspäin lähtökohtaisesti ja etsii valoa. Ja se etsii sitä valoa sillä, että se kasvattaa erilaisia pikkuoksia ja aina kun ne oksat pääsee lähemmäs valoa, niin ne oksat jää henkiin, jotka on valossa, ja ne kuolee, jotka on varjossa. Eli se tavallaan etsii täältä koko ajan sitä aktiivisesti sitä parasta vaihtoehtoa. Ja sitten se luottaa siihen omaan strategiaansa, että kokeillaan näitä ja pelataan tätä niin kuin, sen strategiassa on monia eri vaihtoehtoja. Se pelaa koko ajan sitä omaa strategiaa ja elää tavallaan sen tilanteen mukaan. Ja nyt jos me mietitään tuohon Aaron neuvoon verrattuna, että jos on se oma strategia hukassa, jos oma strategia on hukassa, niin luo se strategia. Jos se strategia tuntuu epävarmalta, paranna sitä strategiaa, mutta sitten kun sulla on se varma strategia, niin luota siihen oma strategiaan. Et esimerkiksi Automatalla me ollaan tehty se strategia hyvin perusteellisesti, niin me luotetaan siihen, että se patenttijuttu on. Ja sitten meillä on plan B, niin kuin tälläkin on plan B. Että jos tämä hakkaa sen hengiltä, niin sitten kasvetaan tuolla ja jäädään pelaamaan aikaa. Pelataan vaikka tyviversoja lisää tai yritetään jostain muusta suunnasta. Sillä on plan B olemassa. Ja meilläkin on samalla tavalla plan B. Elikkä olisiko tämä vastaus tähän Samulin kysymykseen semmoinen, että sama kuin Aarolle, eli jos ei sulla strategiaa, eti se. Sitten kun sulla on strategiaa, niin tarkasta, että onko sun tämä asia, mitä sä haluat henkisesti kestää, onko se kytketty siihen sun hyvään strategiaan. Jos se on kytketty, niin sulla pitäisi olla plan B ja triggeri, milloin se plan B otetaan käyttöön. Eli tällä pihlaajalla se triggeri on se, että sitten kun oksa lyö sitä ja tuhoaa aina noi uusimmat silmut esimerkiksi, niin siinä vaiheessa, taikka käy samalla tavalla kuin tuolle toiselle, joka on kuollut kokonaan tuosta puolesta välistä, niin siinä vaiheessa aletaan tekemään tyviversoja, eli tuommoisia pieniä, ja toivotaan, että niillä on parempi suunnitelma. Meillä voisi Automatalla tarkoittaa sitä, että jos ei saada riittävästi resursseja tai jostain muusta syystä ei voida saada patenttia aikaiseksi, niin sitten yritetään elää ilman patenttia ja tehdään liiketoimintaa. Sitten meillä pitää olla joku triggeri, että no meillä se triggeri on se, että sitten kun alkaa näyttää selvältä, että meillä ei ole enää mitään mahdollisuuksia saada patentteja. Ja sitten kun sulla on se strategia selvä, niin sen jälkeen vaan niin kannustaa itse, että miksi tätä jäädään miettimään, että tämä on kerran mietitty läpi, nyt vaan pelataan sitä omaa strategiaa sitten eteenpäin.
Alright, mennäänkö sitten? Me ollaan nyt jääty tähän matkalle. Pahoittelen, koska me ei ole päästy sinne varsinaiseen metsään, mitä mä haluaisin näyttää. Niin mennään nyt sinne lopulta sinne itse metsään. Ja tässä niin nämä polut, tämmöinen ihan mielenkiintoinen yksityiskohta. Nämä polut, mitkä, jos tässä katsot, niin tää on täysin näitä kaurin ja peuran polkuja. Niin ne ei aiheuta samanlaista viivaa kuin ihmisten polut. Niin mistä se johtuu? No tää on mitä mä tänään keksin, niin se syy on se, että nämä sammaleet on oppinut tottumaan kaurin jälkiin. Eli kaikki mitä tässä kasvaa, niin ne on tottunut kaurin jälkeen, mutta ne ei ole tottunut ihmisen jalanjälkeen. Eli ne ei ole onnistunut rakentamaan resilienssiä ihmisen kävelyä vastaan, mutta ne on oppinut rakentaa resilienssiä kauriin, koska ne kaurit on kävellyt täällä niin sairaan pitkään, miljoonia vuosia. Mutta ihminen ei ole kävellyt täällä pitkään. Niin se on ihan mielenkiintoista. Täällä on isompi kaurinpolku, jos haluat tulla katsoa. Nämä yleensä menee aina optimaarisinta reittiä, eli ne on kaikkein energiatehokkaita reittejä. Katsotaan, onko Tiituksen kysymykseen tähän sitten jossain vaiheessa, mutta niin mä kävelin täällä ja mä huomasin, että näitä oli paljon täällä, niin nämä on niin vähän tosi energiatehokkaita reittejä. Alright, mutta mennään vielä vähän eteenpäin. Sitten, muistaakseni tässä oli vielä kolmas. Joo, tässä on vielä kolmas kaurin polku. Tossa näkee kakkaa. Onkohan siellä ollut rusakoitakin? Kenties. Mutta pääasiassa niin kauriin reittejä. Ja oliko se nyt Joo, se oli täällä päin. Tää on hyvä kysymys, miksi sillä on 3 polkua vierekkäin. Mutta mä luulen että se pystyy tavallaan helpommin aina katselemaan, niin että syö aina vähän eri paikoista. Että esimerkiksi täällä taas näkyy, niin täällä on niin myllät tätä aluetta, että tätä on syöty, niin aina välillä vaihtaa. Vähän niin kuin kaikki on sama, 3 polkua kaikki samaan suuntaan, mutta silti myllätään tätä aluetta. Eli tässä on käyty taas isolla alueella syömässä, niin sulla on vähän niin kuin 3 laidun aluetta, mitä sä voit. Tää on nyt tämmönen nopea päätelmä, en osaa sanoa. Täällä näkyy. Täällä on myllätty ihan kunnolla, varmaan talvella syöty sitten. Tässä on voinut olla vähemmän lunta, kun tässä on puita, jotka estää, niin täällä on syöty ihan sairaana. Melkein niin kuin näyttää villisiankin jäljeltä. Mutta niin, sekin on mahdollista, että täällä on ollut villisika. Tosiaan, jos joku on teistä kuulijoista ammattilainen, niin voi sanoa. Mutta joo. Taas löytyy tamminlehti. Katsotaan mistä löytyy syyllinen. Mistä löytyy syyllinen? Tässä. Siellä näkyy vielä muutama lehti puussa. Eli oikeastihan Suomessahan on siis paljon tammia, mutta ne on kerätty vaan laivanrakennukseen. Ja mä uskon, että niin Suomi alkaa tammistumaan taas nyt, kun niitä ei enää kerätä. Mutta ne on päässyt tavallaan, se kanta on päässyt niin vähäiseksi. Niin jälleen kerran tammi selviää tässä tosi hyvin. Tässä ei paljon vettä, mutta se juuret on niin hyvät, niin se tämmöisessä kuivassa paikassa, missä on mäntyjä, niin pystyy selviämään. Tässä on myös mielenkiintoinen yksityiskohta. Keskellä kuivaa metsää on harmaa leppä. Ja todennäköisesti tämä harmaa leppä on tullut tähän niin, että peuran turkissa on ollut harmaa lepän siemen. Niitä tippuu, siinä on aina, niitä siemeniä tippuu aina tuossa kevättalvella. Sitten se on tullut tähän kuivaan paikkaan ja se on selvinnyt vielä hengissä. Todella erikoinen juttu. Totakin voidaan katsoa, jos se tulee johonkin kohtaan.
No niin, kun tuut sieltä, niin kato miten metsä muuttuu, kun tullaan vähän niin kuin ikimetsään. Tää ei ole ihan täysi ikimetsä, mutta huomaat miten täysin erilainen niin kuin meininki. Eli täällä on ihan niin kuin, vähän niin kuin kaikki on tosi harmoniassa. Eli jotta katsot, niin täällä ei ole minkäännäköisiä tämmöisiä niin kuin riitasointuja. Nyt tullaan, ja sitten kysymys kuuluu, että miksi nämä männyt on näin pieniä? Että jos tää on ikimetsää, niin miksi nämä männyt on näin pieniä? Niin se vastaus on siitä jälleen kerran, että täällä on niin sairaan kuivaa, tää on pelkkää kalliota, niin täällä ei voi selvitä. Ja nyt sitten miettii, että miksi täällä ikimetsässä on jälkiä, niin täällä esimerkiksi niin tästä on taas peura kaivannut lumealta, tai kauris, jompikumpi kaivannut lumealta jäkälää ja syönyt tätä. Eli tää on niinku ainut tämmönen ikään kuin tahra tässä, mutta nopeasti se kasvaa uudestaan, että se ei isoa vahinkoa aiheuta. Mutta nyt olisi tämä Tiituksen juttu. Me ollaan käyty pihlajaa nyt paljon enemmän läpi, niin jatketaan sillä pihlajalla, kun tässä nimittäin sattuu olemaan pihlajaa. Ja sitten on koivuja. Elikkä täällä on yksi pihlaja. Tässä on toinen pihlaja, miettikää minkälainen mesta. Tässä on kaatunut mänty, näkyy tuolla, kuivunut. Tää on yleensä sen merkki, että ollaan ikimetsässä, kun puita alkaa kuolemaan. Tää ei ole ihan ikimetsää, mutta kun täällä on liian vähän eläviä puita, mutta yleensä ikimetsästä löytyy aina, yli joka 4. puu on kuollut, koska sinne jätetään kuolleet puut. Mutta vähän, tämmönen on luonnon viisauden kannalta ihan huippuhetki. Tässä me voidaan analysoida vähän ensiksi tätä mäntyä. Niin kuin katsotte, niin nämä kalliot on ihan paljaita tästä. Ja miten se on mahdollista? No se on mahdollista silloin, että tämä mänty, tämä todistaa, että se juuritaistelu on todellista. Se mänty on vetänyt tämän ihan täyteen näitä juuria. Aivan joka paikka ihan täynnä juuria, koska sillä ei ole ollut juuri edes aluetta tässä. Niin se on niin tiukasti vetänyt kalliota, että sieltä lähtee, täällä on niinku kallion palasia. Tässä vaikka, niin kallion palasia on lähtenyt mukana. Että se on niinku oikeasti mennyt ihan sen niinku ympärille joka paikkaa. Eli tästä me tiedetään, että tämä juuritaistelu on niinku todellista. Että sulla ei vaan ole mitään aluetta. Sulla ei mitään aluetta, missä sä voit niinku rauhassa kasvaa, koska tämä mänty on ottanut kaikki alueet. Ja tätä on käyttänyt sitten hyväkseen muun muassa tämä pihlaja. Eli nyt kun tämä mänty kuolee, se lakkaa ottamasta ravintoja ja vettä, niin täällä on syntynyt tälle pihlajalle. Tässä on todennäköisesti, tässä on joku mustarastas, tai mä en tiedä, syökö mustarastas pihlajamarjoja niin paljon. Tai kyllä se syö, kyllä mä sen tiedän, mutta onko se vaikka kakannut tuosta tohon ja tohon on syntynyt sitten pihlaja. Ja nyt se kasvaa sitten tohon. Ja vastaavasti sitten täällä on niinkö koivu on saanut vähän niinkö osumaa. Koivu on saanut osumaa sitten tuolta. Ja sitten se on kasvattanut tähän niinkö tyvinversoja. Että tää on voinut olla sillä, että tämä mänty on käätynyt. Ja tää on saanut liian ison tämän tasapaino on niinkö järkkynyt tämän koivun. Ja sehän on sama koivu kuin tämä viereinen, koska nämä on sen tyvinversoja. Niin se tasapaino on järkkynyt, kun se on varmaan kaatunut, kun tämä maa on tästä siirtynyt. Niin sitten se on alkanut tekemään tähän uusia tavallaan silmuja. Ja tätä mä pikkusen lunttasin, koska mä tätä Tiituksen vastausta kävin jo vähän miettimässä. Niin tämä voi opettaa sellaisen asian tuohon Tiitukselle, kun sillä on ongelma, että se alkaa viivyttelemään. Elikkä vitkuttelee. Niin mitä me voidaan tästä oppia? Periaatteessa tällä puullahan on se perustehtävä, että kasva ylöspäin. Ja me huomataan tässä, että se on jo aluksi syystä tai toisesta sillä on ollut ongelmia, se on kasvanut tällainen hassusti. Tuolla se on niinku, että otetaan tää nyt homma kunnolla, otetaan itteen niskasta kiinni ja kasvetaan suoraan ylöspäin. Ja tässä se on nyt kasvanut hienosti ylöspäin. Mutta tässä on ehkä Tiitukselle se vinkki, että jos se tuntuu niin kauhean vaikealta, niin voithan se testailla myös niin muita suunnitelmia. Ja tässä on niin se toinen suunnitelma, mikä on paljon suoraviivaisempi. Eli löytyykö sitä näin. Mutta tässä se on tehnyt tavallaan vähän niin kuin, että se kokeilee molempia.
mä en tiedä, onko tämä hyvä taktiikka. Itse asiassa tämä on hyvä taktiikka, mitä se nyt tekee. Ei tavallaan, voi olla, tähän mä en osaa sanoa, voi olla, että täällä on joku tieto siitä, että tässä tilanteessa se valonsaanti ei ole kuitenkaan niin kuin tavallaan kauhean iso ongelma. Niin se kannattaa vaan vähän niin kuin, tehdä vaan paljon näitä, vähän niin kuin tämä pienempikin, että tehdään vaan paljon oksia tähän matalalle, koska lähtökohtaisesti varren rakentaminen on haaste vaan silloin, kun täytyy päästä voittamaan se valokilpailu. Niin nyt se vaan tekee kauheana oksia, ja sitten se jossain vaiheessa yrittää lisääntyä, ja saman tyyppiä kuin tämä. Niin pystyykö tästä nyt viivyttelyyn jotain muuta ottaa? Eli yksi oli tämä, että jos se tuntuu tosi hankalalta, voithan se testata jotain muuta. Ja tämä tuntuu vähän niin kuin luontevammalta. Ja samahan on täälläkin. Jotenkin tämä puu, koska jos me mennään koivumetsään, niin siellä ei ole tämmöistä samanlaista tyyversiä. Jotenkin tämä puu on saanut selville, että tässä tilanteessa mun kannattaa tehdä paljon tyviversoja, koska ei ole valokilpailua. Se, tavallaan toi kaikki ranka, mitä se tekee, normaalisti näin paksu puu voisi olla paljon korkeampi, mutta tämä on ihan tämmöinen tosi lyhyt. Niin se on vaan niin kuin tajunnut, että se riittää, että me kasvataan tässä vähän niin kuin tuon männyn vieressä. Että me ei tarvitse hankkia kauheana korkeutta. Ja sitten se on samalla pelannut sitä strategiaa täysillä, että se on tehnyt kauheana tämmöisiä niin kuin alaoksia. Ja no okei, toi, että kokeile vaihtoehtoisia. Olisiko joku muu vielä, elikkä mitä sä teet, jos mä kysyn näin. Hei, koivu. Sun piti vaan kasvaa. Miksi sä niin ylöspäin? Miksi sä aloit tekemään tyviversoja? No se vastaa, no mä totesin, että ei mun tarvi, on muitakin tehokkaita reittejä, että tää on se tehokas reitti. Ja no sit me voitais kysyä vielä, mä nyt en keksi mitään muuta se voisi sanoa, mutta voitais miettiä tällä pihlajalla, mikä tässä on, niin jos kysytään sillä, no itse asiassa toi pihlaja ei ole hyvä. Mä otan nyt tämmösen, kun täällä on paljon, kato, tuolla näkyy tommonen käyräpuu. Sitten tossa on käyräpuu, niinkö mänty, ja sen takana on käyrämänty. Ja nyt voitaisiin kysyä, että mitä tässä on tapahtunut. Katsotaan, olisiko niillä jotain annettavaa. Tässähän on tapahtunut sillä tavalla, että tämä itse asiassa antaa nyt vastauksen. Nyt mä oon tästä varma. Tässä on käynyt niin, että koska tässä on niin vähän sitä maata, niin tässä on aluksi ollut jonkun mittainen mänty, ja tuuli on puskanut, ja se on kaatunut tähän, ja se on ollut vinossa tänne näin. Se puu on niin kasvanut tänne. Tai ei näin paljon, se on ollut paljon lyhyempi, eli se on ollut ihan tämmöinen miniskidi, ja se on jo kaatunut tuulessa siinä, ottanut tällaisen osuman. Tai joku peura on voinut kävellä, mutta mä uskon, että kun se maata on niin paljon, niin se on vaan kaatunut, ja samoin nämä kaikki muut. Eikö maata on niin vähän, niin ne on vaan kaatunut. Ja sitten se on lähtenyt oikaisemaan. Ja sitten se on välillä kaatunut lisää, sitten se on oikassut lisää, välillä kaatunut lisää, oikassut lisää, ja nyt se on lopulta oikassut. Niin nyt me voidaan kysyä tältäkin puulta, että tässä kohi se prokrastinaatiohan on merkki siitä, että osittain myös siitä, että joku ei ole kunnossa. Eli hän on vähän vinossa. Se ei ollut niin motivoitunut kasvaa tonne. Niin prokrastinaatio onkin se, että oikaise pikkuhiljaa sitä suuntaa. Koko ajan, että päästäisiin ylöspäin. Että tuolla näkyy toinen. Oikaistaan pikkuhiljaa. Tässä on käynyt melkein, se on aluksi mennyt tallaan ja olisiko se sitten miten lie osannut, että melkein että se olisi mennyt vähän niin kuin liikaa tuonne, sitten se on taas oikaissut sitä suuntaa ylöspäin. Eli prokrastinaatio voi olla myös merkki, että suunta ei ole niin kuin täydellisen tarkka. Niin pikkuhiljaa lähdet oikaisemaan sitä suuntaa. Nyt mulla ei ole tähän, mutta mä haluaisin sanoa vielä yhden tuohon prokrastinaatioon. Mä katsotaan, löytyisikö täältä haapaa. Joo, tuolla on haapaa. Niin mä kerron, kun tuolla matkalla oli semmosia jättiläishaapoja. Me ei nyt menty siitä ohi. Mutta
Tossa näette niin haapaa. Ja haapa viihtyy tämmöisissä rinteissä tosi hyvin. Ja se johtuu siitä, että sillä on se on ainoita Suomen lajeja, jotka on superhyviä tämmöisissä juuriversoissa. Niin se voi ottaa niin tuolta syvemmältä. Yksi tämmöinen iso alue voi olla kaikki vaan samaa haapaa. Et ne on niin juurista kaikki kiinni toisistaan. Niin se voi ottaa tuolta tosi syvältä vettä ja kuljettaa sitä ylöspäin ja valata parhaat aurinkopaikat ja parhaat vesipaikat. Ja se verkosto on ihan niin valtava. Ja nyt sitten mä näin hetki sitten näitä samoja haapoja, eli nämä on niin kaikki on juuriversoja. Toi voi olla samaa haapalajiketta, siis koko juttu. Niin niitä juuriversoja normaalisti tehdään kauheana. Te näette pellon laidalla, niitä juuriversoja on niin tosi paljon. Mutta tuolla yhden semmoisen pikku metsän keskellä, tien vieressä, niin siellä oli 2 sellaista aivan valtavan kokosta, siis näin paksua haapaa. Mutta se ei tehnyt juuriversoja. Niin mä ajattelen, tää on yksi selitys, miksei se ole tehnyt juuriversoja. Siinä oli jo kauhean niin synkkä tavallaan metsä siinä ympärillä, niin ne juuriversot ei tuottanut tulosta. Miksi se juuriverkko ei tuottanut tulosta, niin se oli kerennyt kasvaa se metsä vähän niin kuin umpeen, niin se aikaikkuna niille juuriversoille oli ikään kuin umpeutunut. Tässä niille aikaikkuna juuriversoille ei ole vielä umpeutunut tai alkaa kohta olemaan, mutta sitten se haapa oli vaan päättänyt suvulliseen lisääntymiseen, eli tehdä siemeniä ja lentää tuulen mukana paremmille paikoille. Eli se oli miettinyt, että okei, unohdetaan kokonaan tämä, että se aikansa viivytteli, jos se viivytteli, niin sitten se unohti, että sitten pistetään tämä aikaikkuna kiinni. Niin tuossa viivyttelyssäkin on semmoinen, että miettii, että tavallaan, ja sitten toinen esimerkki on, nyt ei ole valkovuokkoja, mutta täällä on ollut paljon valkovuokkoja, niin valkovuokathan on vaan keväällä. Ja sitten on semmoinen perhosen toukka, joka kasvaa tuolla Lapissa, ja sitten jos tulee liian kylmä talvi, ja se ajattelee se perhosen toukka tai se perhonen, mä en tiedä missä olomuodossa se on, mutta jos tuntuu, että on liian kylmä kesä, niin se skippaa koko kesän. Eli se voi olla jossain kotelomuodossa muistaakseni 2 vuotta. Ja se odottaa parempia aikoja. Eli tavallaan jos sä teet prokrastinaatiota, niin sä voit miettiä vähän niin kuin, että onko tässä sulkeutumassa se aikaikkuna? Kannattaako mun skipata koko kesä ja ottaa seuraavaan kesään, tai kannattaako tämä skipata kokonaan? Eli tavallaan joka kerta se prokrastinaatiot, niin mietti se, että milloin tämä aikaikkuna sulkeutuu. Ja sitten milloin se on tehokkaimmillaan. Ja sitten jos susta tuntuu, että sulla on niin tärkeämpää tehtävää, niin sitten tee se päätös, että okei, unohdetaan tämä. Mutta jos sulla ei ole tärkeämpää tehtävää, niin mieti, mikä se on se ideaalinen aika, milloin se kannattaa tehdä. Ja sitten vaan tavallaan pysy siitä päätöksessä. Eli ei se jää sitten se kotilo miettiä, että no ehkä mun sittenkin kannattaa kesällä kuoriutua, tai siis tämä perhonen. Anteeksi. Niin tavallaan teet sen päätöksen, että aiotko sä skipata tämän kesän, aiotko sä skipata tämän illan, tällä iltana en tee jotain työtä. Ja sitten niin pitäydyt siinä päätöksessä. Tämmöinen ehkä vastaus. Mutta olisiko tässä nyt sitten riittävästi? Saa nyt vähän jännittää, että onko ne ihan hajalla, että tuliko näitä vastauksia riittävän hyvin. Nyt mennään jännityksellä katsoa. Vielä semmoisen haluan sanoa tähän loppuun, että välttämättä näitä vastauksia ei osta yleensä arvosta, koska mä oon sanonut näin, että valitettavasti viisaudella ei ole väriä, mitä ihailla. Ja sit jos sä oot kohdannut sitä viisautta, niin sä et yleensä tiedä, sulla ei mitään hajua siitä, että sä oot kohdannut viisautta. Eli jos sulla on kultaa, sä heti näet, että tää on arvokasta, mutta jos sulla on viisautta, niin sulla ei mitään hajua, että onko se arvokasta. Ja siksi vaan niin vasta vuosien päästä selvii sitten se, onko se arvokasta vai ei. Tuolla muuten taustalla näkyy pioneerikoivumetsää, eli siellä on hakattu kaikki puut ja siellä on sama juttu, niin näkyy ihan vihreitä koivulatvaa. Tuolla noi haavat on tuolla. Tässäkin on muuten ajoitusjuttu. Toi haapa viivyttelee vielä viitykselle vielä. Jos huomaatte, niin tuolla haavissa ei ole puita pelkästään, eikö noita lehtiä, pelkästään koivussa on lehdet. Se haapa ajattelee sillä, että mun ajoitus on tuolla keskikesällä, mä teen sitten sillä haavalla, kun te tiedätte, että haavan lehtihän värisee tällain, niin sillä on tämmöinen superyhteyttyminen, eli se kiihyttää aineenvaihduntaa ja se vesi sen pinnalla haihtuu nopeammin ja
hiilidioksidia nää, niin se heiluu, väleilee se laavan lehti, niin se on niin tehokas, että sä ajattelet, että ei mun tarvi vielä hätkyillä. Että mä teen kesällä, mä viivyttelen kesää asti, mutta sit mä teen sen homman kunnolla. Eli silläkin on se strategia ja sit se vaan pelaa sen oman strategiansa. Saatiin vielä vika neuvo tolle Tiitukselle. Eiköhän lähetä kotiin päin, tai mökille päin. No niin, Aaro. Nyt on sitten käyty luonnossa analysoimassa näitä hommia ja löytyy vastauksia. Mä otan tästä nyt tällaisen vähän niin kuin asiantuntijan roolin, niin kun luonto antoi mulle viisautta, niin heti on tämmöinen niin kuin varmempi olo. No se on hyvä. Mä otan kyllä mielenkiinnolla, mitä sieltä on tullut. Joo, tosiaan niin kuin sanoin Tiitukselle, että tämä voi olla vähän vaikea, että sun pitää katsoa se podcasti, koska normaalistihan me ei olisi kannattanut mennä niin kuin yhdessä luontoon, niin sitten me oltaisiin voitu käydä siinä vuoropuheluun, mutta nyt käytiin vähän niin kuin hakemassa tällainen vähän niin kuin, mitä sä sanottaisiin, kirsikat kermakakun päältä ja annetaan nyt ne kirsikat. Elikkä me oli jo tuossa matkalla, niin sieltä löytyi tammi ja se tammi oli niin kuin tämmöisessä kallio niin kuin päällä ja sillä tammi oli tullut sinne niin kuin oravan tai närhen kuskaamana. Ja siinä ei ollut paljon muita puita. Ja se oli ihan ihme, miten se tammi. Se ei ollut kauhean iso, mutta se oli paksu. Se oli niin kuin tyyliin noin paksu, se tammi. Ja ihmeteltiin sitä tammea, että mitä tässä tekee niin kuin tammi. Ja me lähdettiin siitä liikkeelle, että me kuviteltiin, että se närhi on niin kuin tullut sinne. Ja se on ollut siemen. Eikö? Mm. Ja nyt kun se on ollut siemen, niin periaatteessa sillä aluksi on vaihtoehto, että kasvaako vai jättääkö kasvamatta. Koska se ei ollut optimaalinen paikka. Ei siinä olisi kannattanut kasvaa siinä kallion päällä. Se olisi kannattanut ehkä etsiä parempi paikka. Mutta se ei enää voi vaikuttaa siihen paikkaan. Eikö? Eli silloin se A ja B vaihtoehto, niin mietin myös semmoisen, että onko se sillä, että onko se B-vaihtoehto oikeasti enää edes olemassa. Eli tilanteessa, jos se B-vaihtoehto on, niin kuin tavallaan että yritän supistaa, että mitkä tässä niin kuin oikeasti on realistista. Eikö vaihtoehtoja. Niin sitten sillä ei ollut muita vaihtoehtoja, niin se alkoi kasvaa. Ja seuraavaksi sillä tuli kysymys, että kasvaako alaspäin vai kasvaako ylöspäin. Eikö? Jos A on alaspäin ja B on ylöspäin, niin sen piti miettiä, että kumpaan suuntaan se niinku kasvaa. No, mistä se valitsi A:n? Tai no, mä olisi pitänyt kysyä, että onko se A vai B, mutta tehdäänkin näin päin. Se aluskasvu alaspäin teki juurta. Se teki 5 senttiä juurta. Sittenhän sillä on olla uudestaan se vaihtoehto, että tekeekö A vai B. Niin mitä sä luulet? Mitä se sen jälkeen tekee? Se on 5 senttiä nyt kasvanut alaspäin, niin ottaako se A vai B? Mä sanoin, että se on testannut nyt A:ta ja se on tehnyt sinne sitä pohjatyötä ja nyt se kokee, että se haluaa enemmän sinne valoa ja se valitsee nyt B. Väärä vastaus. Se valitsee vieläkin A. Sitten se tekee 5 senttiä lisää. Mitäs sitten? Mä käytän mun samaa argumenttia ja nyt mennään B. Ei. Se tekee taas 5 senttiä lisää. Mitäs sitten? On se kohta tultava ylös sieltä B. Ei. Se vetää 20, mitäs sitten? No kyllä nyt tullaan jo ylös. Ei tulla. Mennään 25 senttiä. Mitäs sitten? A. Kyllä. Nyt mä opin. Jep. Mitäs sitten? A. Kyllä. Nyt ollaan 35. Mitäs sitten? A. Okei. No mitäs sitten? Nyt muuttuu äänenpaino B. Hyvä. Yes. Nyt se lähtee tekemään ylöspäin. Elikkä se veti 40 senttiä. Ja tästä tää oli oikeastaan tosi mahtava hetki, koska nyt me nähdään, miten luonnonviisas on ovella. Eli tavallaan tämmöiset hyvin perusasiat, ne tuntuu meiltä, että nämä on ihan selviä. Niin mietitkö, saisit olla toi tammin yrittäjä ja saisit lähtenyt sillä sun omalla taktiikalla, niin saisit kuollut vedenhukkaa alta aika yksikön, koska se on semmoinen erittäin kuiva paikka. Ja tammen strategiana on se, että sillä on valtava alkupääoma, ja se käyttää sen alkupääoman siihen, että se tosi ison osan se käyttää vaan, että se tekee hyvät juuret, koska se vesi on niin iso ongelma. Juuritaistelu on oleellisempi kuin pintataistelu. Niin tavallaan, jos saisit pelannut tammiyrittäjänä, niin saisit tavallaan tehnyt vararikon tosi monta kertaa. Eli mietipä, mikä oppimiskäyrä sulla olisi. Aina olisi yksi yritys, vaikka 3 tai 5 vuotta. Montako kertaa saisit joutunut, saisit nyt
5-60 patu, ja sit sä olisit vaan tajunnut, että toi on just se oikea hetki. Eikö? No, miten tää helpottaa siinä sun päätöksessä? Tai miten sä tiedät, mistä tää tiedetään, eikö? Mistä sä tiedät, että just 40 senttiä? No tähän tuli tämmönen tosi ovela, että mistä tää Tammi tiesi? Sillä on DNAssa se superviisas strategia. Ja lähtökohta on se, että elämässä ihmisellä täytyy olla tosi hyvä strategia. Jos ei sulla ole tosi hyvää strategiaa, niin kehitä sellainen. Kehitä, kunnes sulle tulee tosi hyvä strategia. Luonto antaa apua sen niin kuin strategian kehittämiseen. Niin me tajuttiin, että sulle nämä A, B-vaihtoehdot on vähän niin kuin ihan tällainen kumpi vaan. Eli heitetään vähän niin kuin nopalla tyyppisesti. No tälle Tammelle se ei ollut, koska se oli kytkenyt tämän A, B-vaihtoehtoon sen ydinstrategiaa, mikä on laatu. Tammen strategia on laatu, niin tehdään laadulla se juuri. Ei nyt lähdetä hötkyilemään tehdä näin. Eli sen oli paljon helpompi vastata tähän kysymykseen, koska se oli kytkenyt sen valinnan A, B, sen omaa strategiaa. A kytkeytyi siihen hetkeen asti 40 senttiä, koska se on niin keskimäärin huomattu parhaaksi mahdolliseksi mittamääräksi satojen tai ainakin 10 miljoonien vuosien ajalta. Niin periaatteessa sun pitää tehdä eka hyvä strategia, ja sit sä kytket näin tähän strategiaan. Ja sit kun sä oot kytkenyt sen, niin sulle alkaa niin näyttäytyä, että esimerkiksi onko sun strategiana muuttaa ulkomaille tai jäädä Suomeen, alkaa startup-yrittäjäksi. Sitten kun sä oot sun elämänstrategiaan, niin sit sä voit kytkeä nää, että palveleeko tämä rahoitus paremmin vai taloustiede paremmin. Tämä on niin lähtökohtana. Sitten on toinen juttu, mitä me ovellettiin. Nyt kun se tammi on alettanut kasvaa ylöspäin, se on kasvanut ylöspäin, niin sillä oli vähän missä sattuu oksia. Niin voi ajatella, että siellä on niin A:ta, B:tä, C:tä, D:tä, eikö? Jokainen osataan tällainen 360 astetta, mihin tahansa suuntaan se voi tällainen niin lähteä kasvaa, eikö? Niin miten se sen tekee? Se joka vuosi kasvattaa jokaiseen suuntaan pikkusen oksia, ja se katsoo, mikä on parhaiten auringossa ja mikä parhaiten menestyy. Ja pikkuhiljaa se huomaa, että tämä oksa kannattaa, tämä oksa on tukeva oksa, eikö? Tai toi oksa on tukeva oksa, säilytetään se, toi on tuolla varjon puolella, tapetaan se, eikö? Niin samantyyppisesti sä voit esimerkiksi tässä nimenomaisessa tilanteessa, sä voit ottaa jommankumman pääaineena, sitten vaan rohkeasti yrität jotenkin vaihtaa, että otat molempia aineita, lähdet kokeilemaan, kumpi vetää paremmin. Vähän samantyyppisesti kuin sitten se tammi, että sillä ei ole tavallaan, sillä ei muita strategioita kuin kasvaa johonkin suuntaan. Niin, okei, jos sä lähdet sillä, että sä haluat täältä, niin sulla ei mitään muuta strategiaa kuin kasvaa, niin jos se tavallaan eri kokeilu maksaa sulle vaan vähän resursseja, ja sä tiedät, että sä oot kumminkin jompikumpa tekee, niin investoi se vähän resursseja ja kokeile kumpi lisää sulle paremmin sun elinvoimaa, eikö? Mä muistan, meillä oli siinä oli vielä yksi pointti just tähän liittyen, mä en muista sitä enää kunnolla ulkoa. Mut siinä oli just tää ajatus, että onkohan se täällä? No ei sitä tässä ole, mutta katsot sieltä podcastista sitten vielä sen loppuasian. Joo. No mitäs tulee ajatuksia? Aiotko rakentaa omaa elämänstrategiaa nyt? No mulla tulee siitä kysymys, kun tää puu, että pitää mennä ensin 40 senttiä alaspäin. Ja se tietää tämän niin kuin, periaatteessa historiallisesta datasta. Se on elänyt niin pitkään tai... Niin, tai sen DNAsta, sen esi-isät on elänyt. Ne on kokeillut kaikki vahvat. Mutta mä oon yksi ihminen. Mulla ei ole 100 vuotta, mulla on 2 viikkoa aikaa tehdä tämä päätös. Mistä mä saan niinku tämän datan? Mikä perusteella mä teen tämän päätöksen? No niin, ja tässä tulee sitten nimenomaan luonnon viisaus. Eli nyt kun sä lähdet tekemään sitä sun oman elämän strategiaa, niin sun pitää yrittää kytkeä se sun oman elämän strategiaa johonkin luontoon, koska tämä on just se on todella hyvä kysymys ensinnäkin. Aivan sairaan hyvä kysymys. Ja mun mielestä kaikkien ihmisten pitäisi tehdä toi kysymys ja saada toi oivallus, koska nyt sä oot jo lähellä viisautta. Eli nyt sä tajut, että ei sulla ole sitä dataa. Toi on ihan oikea oivallus. Sä et voi tehdä sitä. Ja miten mä oon tehnyt vaikka Automatan kanssa? Mä oon mennyt pajulta konsultoimaan, että mikä on hyvä strategia Automatalle. Mä oon konsultoinut kaikilta puilta, mä oon tehnyt sitä työtä pitkään. Eli tavallaan sun kannattaa investoida tosi paljon siihen sun elämän strategiaan. Kun periaatteessa nämä tammet on investoinut
aivan järkyttävä, ihan lukemattoman määrän tunteja. Puhutaan 40 miljoonaa vuotta tai oikeastaan satoja miljoonia vuosia kertaa kaikki miljardit tammi ja sen tammien esi-isien lajikkeet ja kaikki mutaatiot. Ne kaikki on yritystä siitä, että se löytää sen optimaalisen strategian. Se on niin kuin tavallaan investointi. Sun ei kannata investoida noin paljon, mutta tämä on 2 viikon päätös, mutta sä voit tehdä jo viikossa sulle jonkun suhkos hyvän pohjastrategian. Sitten sä lähdet pikkuhiljaa parantamaan sitä ja adaptoit sitten sen sivuaine, pääaine. Sä voit sitten tehdä sen muille. Jos alkaa näyttää, että jompikumpi niistä on ihan turha. Ja sitten tossakin on myös se, että sillä voi olla nämä 2 oksaa ja molemmat oksat voi olla silti järkevä. Eli tavallaan on myös päätöksiä, missä ei ole niin kuin kauheana merkitystä se, että kumman sä vaihat. Mutta joka tapauksessa me todettiin, että sulla tulee tämä ongelma, koska sä et saa kytkettyä niitä siihen sun elämän strategiaan. Ja periaatteessa aina, jos ei sulla omaa elämänstrategiaa, sun pitäisi aina eka tehdä se ja sitten tehdä tämmöiset päätökset. Eli tavallaan näitä ongelmia tulee jatkossakin lisää. Niin kauan kuin sä et voi kytkeä sitä. Se kytkitään siihen niin. Ja sitten kun sä oot kysynyt luonnolta apua, niin siinä sun strategiassa on jotain järkeä. Se on paljon parempi kuin lähes kenenkään muu strategia. Niin silloin sulla on joku, mihin kytkee. Sitten sä voit lähteä miettimään, että jos sä haluat startup-uralle, rahoitushan on tosi hyvä, koska startupit tarvii aina rahoitusta. Eli jos sä oot yrittäjänä, niin mä sanoisin, että toi rahoitus on. Jos susta tuntuu, että yrittäjän strategia tai startup-yrittäjän strategia on sulle hyvä, lähde rahoitukseen, eikö? Silloin sä kytket sen siihen. Jos sä haluat olla enemmän tämmöinen, voisi kuvitella, että taloustiedot on enemmän niin kuin isommissa korporaatioissa ja näin. Kumpi vaikuttaa sulle luontaisesti? Ja se ei ole, intuitio voi sanoa jotain, mutta sä voit silti niin kuin oikeasti tutkia sitä ja miettiä vähän luonnosta ja näin. Mä tiedän, että se on vaikea juttu ja mä voin sua siinä sitten jeesiin, mutta periaatteessa sun pitäisi eka saada se sun oma elämästrategia kuntoon, koska sä et, niin kauan kuin sulla ei ole, niin sä et voi kytkeä. Sitten kun se on kytkeä, niin siltä tulee se. Jos sä oot startup-yrittäjä, niin kyllä sä tiedät, että tai todennäköisesti rahoitus on parempi sille kuin taloustiede. Voi olla, että mä oon väärässä, mutta sä voit ainakin selvitellä sitä. Sitähän voi selvitä monelle. Toihan vaan niin käytännön tietoa sitten. Sitten sä voit kysyä eri ihmisiltä, että mä haluaisin startup-yrittäjäksi, niin kannattaako mun opiskella taloustiedettä vai rahoitusta? Koska se on vaan sitten niin käytäntöä. Eli se pitää sitten niin kytkeä. Ja sitten jos se sun strategia on huono, niin kehitä sitä. Eli suurin osa ihmisillä on ongelma se, että niillä ei ole minkäännäköistä elämänstrategiaa, eli ne on täysin tuuliajolla. Sitten sen takia nämä päätökset menee tosi vaikeasti, koska tavallaan se on niin juurettomuutta, niitä ei kytketty yhtään mihinkään. Ja nimenomaan tällä Sammella oli se DNA on kytketty niin satoja miljoonia vuosia sinne taaksepäin. Eli toi on mielettömän hyvä oivallus. All right. No aiotko rakentaa jonkunnäköistä elämänstrategiaa? No mä uskon, että tämä ratkaisu niin kuin vastaa mun kysymykseen toisella, ja mä sanon, että vielä vaikeammalla kysymyksellä. Niin. Koska mä ennen pohdin periaatteessa, että tykkäänkö mä kummasta kolikon puolesta enemmän, ja nyt multa kysytään mun elämän strategiaa. Niin. Ja mä uskon, että tämä niin kuin avaa uutta näkökulmaa tähän, ja ehkä niin kuin pidemmällä välillä mä saan tosta irti. Mutta mä uskon, että kun tulee niin kuin nopealla aikavälillä 2-3 viikkoa, niin mä en saa tossa vielä mun elämän strategiaa niin kuin selville tähän. Kyllä. Se tulee vähän niin kuin liian pienen, mutta sitten sä voit miettiä sitä, että sitten sä teet samalla kuin se tammi, eli kokeilet molempia. Heität vaikka kolikolla, että kumpi menee, koska sitten tapatat sen oksan, kumpi menee huonommin. Eli tavallaan sä voit ajatella sillä, että meillähän oli siellä esimerkiksi yksi tommonen niin kuin pihlaja, jolla oli vain yksi suunta, mihin niin kuin kasvaa, niin kuin näytti järkevältä. Niin kun sä et oikein voi tietää etukäteen, sekä pihlaja ei voinut tietää, mikä se suunta, mihin se lähtee kasvamaan, niin säkään et voi tietää, niin kasvatat tavallaan molempiin suuntiin, ja kumpi lisää sun elinvoimaa enemmän. Eikö? Kumpi tuntuu siltä, että nyt mä vahvistun, mä jaksan opiskella, tästä jotain hyötyy, ja jatka se oksa tai se tyviverso. Niin toi on tavallaan hätätilanteessa. Eihän se nekään tiedä, niin sit kun sulla on tämmöinen, että sä et yhtään tiedä mistään, niin kasvata niitä kokeiluja. Ja sitten lähdette tyyppäilemään, että kumpi on niin parempi. Ja sitten, että jatkossa joutuisi samaan ongelmaan, niin ala rakentaa sitä pikkuhiljaa. Sehän voi olla vuosien prosessi. Mutta siihen saa kyllä sitten apua. Ja. No mitä sä ajattelet tosta, että aiot sä ottaa sivuaineeksi molempia tai jompaa kumpaa noista sitten, kun teet? Siis kyllä mä oon pohtinut, että tietenkin jos molemmat kiinnostaa, niin miksei opiskella vähän molempia. Niin.
Että tietenkin pääaine on toinen, toisessa on tietenkin isompi. Pystytkö sä vaihtaa sitä? No me pystytään, todennäköisesti ei pysty, koska ne on tosi suosittuja, niin todennäköisesti menevät täyteen. Niin molemmat. Mutta sä et saa myöhemmin sitten vaihtaa. Vielä, niin jos mä valin rahoituksen, Vuoden päästä sä et voi vaihtaa sitä. maisteriin voin vaihtaa. Niin, eli 3 vuoden päästä voit. Niin, 3 vuoden päästä voi tehdä. Jep. Että jos se tuntuu kandin jälkeen, että haluaa maisteri tehdä toisessa, niin sitten lähtee tekemään toista. Niin kyllä. On se vähän vaikea, eli joo. Sittenhän sä voit yrittää tuohon miettiä, että jos se menee tosi vaikeaksi, niin onko mitään sellaista, että sä pystyt tavallaan, onko kandissa niin, että onko siellä iso määrä niitä pakollisia, että voiko sä tehdä kandin sillä, että jos sä teet vaikka taloustieteestä kandin ja sä oot rahoituksesta ottanut kuitenkin suurimman osan kursseista. Sitä pystyy ottaa vapaa-valintaisiin, mä uskon. Mut tietenkin se on aina oma jaksamisen mukaan, koska toisessa on ne pakolliset. Ja ne Eli on tehty siellä on ne silleen. pakolliset. Siellä on ne pakolliset, Joo, mitkä kyllä. pitää saada tehtyä. Jep. Mutta rahoitus on suositumpi, eli jos sinne hakee ja sitten on mahdollisuus, että taloustieteeseen voi vaihtaa kandissa, koska se ei ole aina Kyllä. mennyt täyteen. Kyllä. Siinä on, Ja kyllä mä suosittelisin sitä, että sulla on viikko aikaa, mutta nyt sulla on yrittäjiä ympärillä ja monia muita äitiä, isä ja kavereita, niin yrität tehdä jotain pohjaa, niin sulla on niin joku betti. Eli nyt sä tiedät, että sä lähdet vähän niin kuin tuntemattomaan, mutta se on parempi, että sulla on joku betti siitä jep. ja siitä elämänstrategiasta. Sitten jos se meni väärin, niin okei, sulla oli pikkusen paremmat todennäköisyydet kuitenkin. Ja ottaa se niin kuin juttu. Alright, no kysytään joskus sitten vaikka muutaman viikon päässä tai jotain, niin miltä tämä näytti, että oliko tästä yhtään apua vai ei. Sitten sä vasta tiedät. Niin, sitten me ostiin. Jep. Tehdään näin. Alright, Kiitos. kova juttu. No niin. Sitten Samulille vielä tervetuloa takaisin, niin käydään vielä se sun strategia. Haluatko vielä kertoa sen sun kysymyksen? Joo, mitähän se oli? Niin, miten hänlätä epävarmuus pitkän aikavälin veteissä liiketoiminnassa? Joo. Ja mulla ei ole kauheana muistiinpanoja tästä, ja toi Aaron vastaus oli vähän niin kuin parempi. Joo. Niin, tai se vastasi aika paljon tuohon sun juttuun. Mä menen Joo. pikkusen oikoreittillä, ettei tarvi kuulijoille kaikkea vähän niin kuin toistaa. Mutta lyhykäisyydessä me löydettiin sieltä siihen sun keissiin liittyen, niin no toi Tamme juttu oli, mutta siellä oli sitten noit pihlaajakin. No, mäpäs mietin, mitä kautta mä lähtisin. Ehkä se on se pihlaajien kasvu, mitä me voitaisiin lähteä katsoa. Niin Joo. me oltiin semmoisella niin kuivalla maalla. Ja siellä oli sellaisen kuusen ihan alla oli pihlaaja. Ja ne oksat varjosti sitä pihlaajaa. Ja se oli kuivaa. Se oli niinku, pihlaajalla oli kaikkein huonommat todennäköisyydet selvitä. Joo. Ja sitten se pihlaaja kasvi tällainen niin sieltä näin. Ja siinä on semmoinen ongelma, kun tulee myrsky, niin ne kuusen oksat heiluu. Ja kun se kasvaa näin, niin ne vähän niin kuin rikkoo niitä lehtiä ja sitä uutta kasvustoa. Ja sitten se ei välttämättä pääse tästä niin kuin kasvaa ylöspäin. Mutta jos se onnistuu kasvaa tonne sivuun, niin se voi periaatteessa onnistua. Se ongelma on se, että se ei tässä kohin tiedä, että minne sen pitäisi tavallaan niin kasvaa. Joo. Se on vaikea tehdä. Ja no miten se sitten ratkaisi tämän ongelman? Niin se kuitenkin yrittää, siitä huolimatta, että siinä on niin huonot toimet, se yrittää kuitenkin tavallaan läpi. Joo. Tämä on se niin plan A. Ja sitten, jos se epäonnistuu, niin sillä on plan B. Eli sillä on joku triggeri, että nyt mennään plan B:hin. Ja se triggeri on se, että kun tämä alkaa katkoa täältä liian monesti, sitten se lopettaa täältä jossain vaiheessa koko ajan niin sen kasvun. Se ei enää jaksa sieltä. Se alkaa todennäköisesti tekemään täältä tyviversoi vähän niin kuin joka suuntaan jotain muuta. Ja jos me mietitään vaikka tuota automatan keissiä, niin tämä plan A, no mistä me tiedetään mikä on hyvä plan A? Niin tässä on sama juttu kuin tuossa Aaron vastauksessa. Eli suurimmalla osasta ihmisistä ja yrityksistä ei ole oikeasti hyvää strategiaa. Niin kaikilla ihmisillä täytyisi olla joku oma strategia. Ja
sitten kun sulla on se strategia, niin sun pitäisi kytkeä se, pihlaajalla se on se invaasio, niin sun pitää kytkeä se sun plan A aina siihen strategiaan, Joo. että onko se strategian mukaista. Jos se sun strategia on huono, niin sehän johtuu siitä, että se sun plan A on huono, eikö? Eli lähtökohta on se, että hio koko ajan sitä strategiaa paremmaksi. Meillä on Automatassa panostettu tähän tosi paljon, koska me pelataan pajun strategiaa. Joo. Me ollaan tavallaan todettu, että pajulla on sillä on allelopatia ja siltä löytyy niin patenttistrategia. Ja sillä on monia muita vähän niin kuin patenttitoimintaa viittaavaa, niin me pelataan tavallaan sitä strategiaa. Jos ei se strategia toimi, niin samoin kuin tässä pihlaajassa, niin meillä on joku triggeri, milloin me ajetaan ajaa sitä plan B:tä. Eli sekään ei puske loputtomiin sitä. Niin. Ja meillähän se triggeri on tavallaan se, että todetaan, että joku patenttivirkailija sanoo, että ei tässä enää ole mitään järkeä, tai joku muu vinkki tulee, meillä ei ole vaikka rahaa siihen. Sitten me vaan aletaan ottaa plan B, mikä on, että tehdään Automatalla liiketoimintaa ja yritetään saada rahaa sit sitä kautta ja yritetään hakea sitä kilpailua tuon muun kuin patenttien kautta. Eikö? Niin. No, mitkä oli ensin ajatukset tästä? Ja, haasta vähän, jos tuntuu siltä. ehkä tässä vähän niin miltä kuulosti, että skipattiin joitain asioita just sen takia, kun siinä oli yhtäläisyyksiä tuohon Aaroon. Joo. Mutta ehkä päällisin puolin niin kuulosti järkevältä. Ehkä vielä niin kuin, ei mennyt niin kuin vastannut vielä siihen, että jos päättää sitä puskea, niin miten sen tavallaan niin kuin, paineen ikään kuin siinä kestää siinä puskemisessa. Joo, toi on hyvä. Tuohon ei tullutkaan vielä vastausta. Joo. No tavallaan, jos nyt mennään taas siihen pihlaajan keissiin, niin nythän sillä on tavallaan se paine, että sieltä tulee niinkö se joko varjostuu kuoliaksi, tai ne oksat hakkaa sen kuoliaksi, tai ainakin sen latvusten kuoliaksi, niin tavallaan niinkö se idea on se, että kun sä oot tehnyt sen oman strategian, sä oot huolehdit, että se on hyvä, niin sieltä tulee se plan A. Joo. Ja sitten sun pitää tavallaan siinä vaiheessa, kun sä oot hionut sitä paremmaksi, niin tavallaan tehdä se kytkentä, mikä on plan A ja B. Ja sitten kun sulla on se selville, että sä oot tavallaan sen ajatuksen työ jo tehnyt, sä luotat sun strategiaan ja sä luotat siihen plan Ahan, niin tavallaan sä voit miettiä, että se pihlaakin voisi päättää, että no pitäisikö mun lopettaa kasvamasta. Niin. Lähinnä se, mitä mä just mietin, että sä puhuit siitä, että se pihlaaja muuttaa strategiaa, jos tarpeeksi monta oksaa katkeilee. Joo. Että miten se päättää sen, että kuinka monta oksaa pitää katketa? No se on nimenomaan siinä sen ikään kuin strategiassa kirjoittu. Eli tavallaan sen strategiahan on tullut sieltä esihistoriasta. Ja se esihistoriassa on tavallaan huomattu, että jos se koko ajan vaan siitä näin, niin se yrittää tietyn verran, jossain vaiheessa se triggeröityy ja se alkaa tekemään tyviversoja. Eli tavallaan siinä strategiassa itsessään pitäisi olla tieto, jonkunlainen tavallaan suunta siitä, että milloin on liikaa. Eli tavallaan tässä tapauksessa niin siinä oli vieressä paljon niin pihlaajia, jotka oli tehnyt tyviversoja ja siinä oli vieressä semmoinen samanlainen pihlaaja, joka oli alkanut tekemään tyviversoja. Eli tavallaan esimerkiksi Automatan kohdalla niin meidän täytyy miettiä se, että mikä se on se meidän strategia ja missä on ikään kuin se kriittinen piste, että tämä ei ole enää meidän strategian mukaista. Eli meillähän se tarkoittaa sitä, että huomataan, että se alkaa heikentämään, se patenttihomma alkaa heikentää meidän firmaa enemmän kuin vahvistaa sitä. Vähän sama kuin sillä pihlaajalla, että strategia on yrittää saada kilpailuetua, me tiedetään, että se kilpailuetu on tosi tärkeä. Jos me ei saada sitä ja alkaa niin kuin näyttää, se on se haaste, mutta tavallaan se, että jos me mietitään tonkin pihlaajan keissi, kumpin tahansa teki, eli se triggeri joskus triggeröityy, taikka vähän myöhemmin tai vähän aikaisemmin, niin ei ole kauheana väliä. Kummatkin on tavallaan tosi hyvä tilanne. Eli sitten se loppuhan on tavallaan niin kuin mikrooptimointia. Niin mun mielestä ehkä se epävarmuus on se, että aina välillä teet sen, että ollaanko tämä triggeri ylitetty. Ja sitten kun sä teet sen, niin tavallaan unohdat sen päätöksen. Joo. Koska muutenhan se vie näin. Niin kuin mä korostan, että se piilaa just, että se voi päättää lakkaa kasvamasta. Tai että aina kun se tekee jotain, niin se tekee sen täysillä. Niin se on oleellisempaa, että jos sä kasvat tyviversoa, tee se täysillä. Jos sä kasvat tee se täysillä.
sitten siinä kohdin, kun tuntuu, että sen haluaa niin vaihtaa, niin sitten vaihtaa, mutta tavallaan että ei vaikka yli 2 viikon välein tai kuukauden välein tekee sen tarkastuspisteen. Joo. Mä oon taas samaa mieltä, että mä oon itse huomannut sen, että parempi silti vaikka on epävarma, niin tehdä sit yhtä asiaa täysillä, kun että yrittää tehdä puolikädellä monta asiaa. Niin, kyllä. Ja tavallaan se, että sillä on muutenkin niin huono tilanne, niin se kannattaa tehdä se ihan, niin kuin, se strategia on valittu, luotetaan siihen, mennään sillä, koska ei ole parempia vaihtoehtoja. Sitten jos tulee parempi vaihtoehto, niin sitten vedetään sitä. Kyllä. Jep. No oliko vielä jotain, vai tuntuuko, että tässä oli... Ei nyt tän oikein. Jep. Tuntuuko yhtään varmelta tästä, tai haluatko käydä, me voidaan Automatan kanssa esimerkiksi käydä että onko toi patentti. Mehän voidaan käydä kerran se keskustelu, niin sittenhän sulla tulee se varmuus. Niin. Eikö? Voitaisiin joskus käydä perusteellisesti, mihin me tehdään. Sittenhän sulla tulee se varmuus, sit se ei enää niin paljon häiritse. Sitten sä mietit, että me ollaan käyty jo se keskustelu, niin... Kyllä. Jep. Mutta se on esimerkki monista asioista. On, kyllä. Mutta ne on silti tärkeitä keskusteluja, niin kuin tossakin se on periaatteessa se on sen elämän ja kuoleman kysymys. Niin kyllä se kuitenkin investoi siihen, niin sitten käy ne keskustelut. Eikä se sen kummempaa. Että kyllähän mekin ajetaan monesti samalla autolla ja on meille mahdollisuus jutella. Joo. Alright, olisiko tässä sitten? Kiitoksia kuulijoille. Alright, nyt on tehty biomimetiikkaa, toivottavasti oli jotain hyötyä. Ja tosiaan vielä haluan sanoa sen, että kannattaa kaikkea tehdä sitä omassa elämässään. Ja alkuun se on vähän hankalaa ja näin, mutta pikkuhiljaa kun alkaa tekemään, niin siitä. Ja itsehän on hyötynyt ihan valtavasti näistä. Mutta mulla on sitten vielä semmoinen vähän tähän samaan tematiikkaan niin liittyen juttu, että nythän me mentiin tuommoisia tosi isoja kysymyksiä. Eli tavallaan puhutaan elämänstrategioista ja puhutaan yrityksen strategioista, ikään kuin syvimmästä strategiasta. Niin sitten kun tämä on valittu, teilläkin on varmasti osalla on yrityksiä, osalla on milloin mitäkin. Sitten kun se on valittu, ja aika monellahan nykyään on se strategia, en tiedä onko tämä hypestä tai mistä johtuen, mutta niin kuin valittu strategiaksi, että kokeillaan AIta. Että halutaan testata, että ei varmasti tulla disruptoriksi, niin kokeillaan AIta. Okei, eli tehdään strateginen valinta AI, selvä. Ja sen jälkeenhän kun me ollaan menossa sitä polkua, vähän niin kuin joku oksa, niin sen jälkeen meillä tulee ikään kuin pienemmän mittaluokan oksasta, kun lähdetään tekemään erilaisia alaoksia, niin pienemmän mittaluokan tavallaan optimointia. Ja tämä pienemmän mittaluokan optimointi, niin se voi olla jo tosi lähellä käytäntöä, ja siinä ei välttämättä aina tarvi niin paljon sitten luonnonviisautta. Siitä luonnonviisaudesta on kyllä hyötyä, ja paljonkin, mutta osittain se voi olla välillä ihan matematiikkaa. Ja nyt me ollaan tässä, me Automatalla tehdään tämmöisiä niin kuin tekoäly, eli AI, eli generatiivisen tekoälyn ikään kuin assetteja, eli kaiken maailman agentteja ja softia, miksi niitä haluaa kutsua, mutta joka on tavallaan tarkoituksena, kaikkien niiden assetteen tarkoituksena on tavallaan tuoda jotain etua, hyötyä siihen firmaan. Ja nyt sitten se haaste on se, että vähän samalla tavalla, kun sulla on puu, jolla on paljon oksia, niin me ei voida etukäteen oikein tietää, tai puu ei voi etukäteen oikein tietää, mikä oksa on kannattava. Mutta me huoletaan, että tosi moni, no täällä nyt ei ole, näissä on niin paljon valoa, mutta tosi monesti puissa on, jos menette semmoiseen metsään, niin siellä on vain yhdellä puolella oksia, ja monesti vaan korkealla, esimerkiksi männyssä on vaan korkealla, ja yhdellä puolella on pitkälti oksia etelään aurinkoon päin. Niin samanlaihan se on niin kuin bisneksessä, että ei kaikkia AI-hankkeita tehdä, mutta kun meillä ihmisillä on tavallaan aivot ja silmät, niin me voidaan, sen sijaan, että me kasvatetaan ja kokeillaan kaikkia mahdollisia AI-hankkeita, me voidaan tehdä lista näistä AI-hankkeista, että mitkä on potentiaalisia oksien suuntia. Ja sitten tapetaan kaikki huonot, tai ei tehdä niitä ollenkaan, ja tehdään vaan muutama, 1, 2 tai 3 kaikkein potentiaalista sinne niin puun latvaan olevia, etelän suuntaan olevia juttuja. Ja tämä on meillä semmoisella nimellä kuin AI-hyötykartoitus. Eli sillä testataan, minkälaisia pullonkauloja teidän yrityksessä on. Se on tämmöinen haastattelu, tunnin haastattelu suunnilleen. Ja siinä käydään läpi teidän firman pullonkauloja.
koska jokainen pullonkaula on mahdollisuus säästöihin ja parempaa liiketoimintaa A-alilla. Ja sitten kohta B, siinä käydään läpi, että minkälaisia niin korkean tason potentiaalia, lisää liikevaihtoa, lisää myyntiä, mitä voidaan saavuttaa, tehdä joku tuote, jolla saadaan ihan uudet markkinat, eli erilaiset mahdollisuudet, pullonkaulat ja mahdollisuudet. Ne molemmat tarjoaa tavallaan hyötyjä, ja niitä kartoitetaan jonkun verran, hyötyjä kartoitetaan jonkun verran, pullonkauloja jonkun verran, ja minkälaisilla AI-hankkeilla saataisiin sitten näitä pullonkauloja ratkottuja, tai vastaavasti, jos on uusia business opportunity tai jotain mahdollisuuksia, niin miten niillä saataisiin sitten tehtyä. Niin tässä tämmöinen pieni markkinointi, että jos sun firman tavoitteena on tekoäly, niin kannattaa tehdä eka toi alioptimointi, eli hyötykartoitus kannattaa tehdä, meiltä sen saa halvalla, no mä en tiedä, 750 € on nyt hinta, en tiedä nouseeko se siitä, mutta tällä hinnalla pääsee, ja sit meillä on oma automaatioputki, joka analysoi sen meidän haastatteluja, tekee sulle hienon listan, missä sä näet kaikki roit ja kaikki muut vastaavat, tai en mä tiedä, onko siinä tarkkaa roita, mutta jonkunnäköisiä erilaisia numeroita, että sä voit vertailla, että mitkä on tän ja tän, ja sitten siellä on perusteluja, parhaistaan kaikki perustelut, miksi ne kannattaa tehdä, ja onko niissä jotain haasteita ja tämän tyyppistä. Ja sitten jos sä valitset jonkun niistä, että okei, tommonen, niin automatalla ne voidaan tehdä hetkessä, että parhaimmillaan muutamassa päivässä, kun meillä on tämmöisten AI-assettien automatisointi mahdollistettu sen meidän koneen puolesta. Eipä siinä, niin morjesta, palataanpa.